Perkele! No niin, nyt ollaan täällä Teessä itse hallissa Iisikarkessa. Tää on Kangasala 1, joka on siis vanha ilmeisesti autopesula. Täällä on saksinostin ja työkaluja ja katsotaan vähän minkälainen tää halli on. Ja tarkoitus tänään on tehdä tämmöstä jarruremonttia Octavia vuosimalli 2014, eli onko se kolmos versio MK3 tai vastaavaa, mitä merkin tästä käytetäänkin. Ja tehdään siis täydellinen jarruremontti sillä lailla, että vaihdetaan kaikki osat, jarrusatulat, jarrusatulan kannattimet, käsijarruvaijerit, jarrulevyt, jarrupalat ja ilmataan vielä lopuksi jarrut, että pitkä päivä tänään luvassa ja sitä tässä ruvetaan työstämään. Mutta katsotaan vähän minkälainen tämä mesta on. Ja ei mitään kaupallista yhteistyötä. Olen täällä aikaisemmin käynyt pesettää autoa tuossa kakkoshallissa. Tämä on nyt tosiaan tämä ykköshalli, niin katsotaan vähän minkälainen halli tämä on. Eli nyt me ollaan tämmöisessä työkaluvarastossa, joka on tämmöinen erillinen sivuhuone täällä. Ja täältä löytyy tää kompura, joka on sitten vedetty tuonne toiselle puolelle perustyökalua. Vähän lämpöpuhallinta ja momenttiavainta. Ja nämä on tietysti täällä sillä suht ok järjestyksessä, mutta joo, imuri ja YMS. Tää on vähän poikkeuksellinen järjestely, kun täällä tosiaan on tää autopuoli erikseen. Eli sitten tää on tämmönen vanha halli, mistä on ajettu ennen autopesua ja ne ovet aukeaa tuolta sivusta tai sitten sillä puhelimella, kun tänne tulee. Ja tässä on pituutta kyllä tässä hallissa. Tietysti vähän vilponen, kun on vaan tommoset metalliovet, mitäs täällä nyt on, olisiko 10 astetta suurin piirtein lämpötila. Ja täällä on sitten nämä pesuvehkeet ja se kompura tosiaan tuli tuolta seinän toiselta puoleen ja näin poispäin, öljyn keruastioita YMS. Mutta ruvetaan työstämään tätä autoa, tosiaan tämmönen 11 vuotta vanha Octavia. Tässä on jarrut sen aikaa, kun tää mulla on ollut, niin alusta asti vinkunut ja nyt rupes jumittaan toi käsijarru, niin totesin, että helpompi kuin vaihtaa kaikki nuo liikkuvat osat sen sijaan, että yrittää jotain osia rasvailla sieltä. Tosiaan tavaraa on tilattu tuolta Virosta Aeromotorsilta. Siellä on Max Gearin näitä satuloita ja kannattimia ja sitten ihan Boschin jarrulevyt ja jarruosat tai noin jarrupalat. Ja tähän voisi sen verran todeta, että aika vaikea on noita just oikeita esimerkiksi käsijarruvaijereita löytää, ellei ole jotain sopivaa työkalua siihen. Eli ostin sitten joku Parts Online vai mikä oli, mistä sai valmistenumerolla tasan tarkkaan ne juuri oikeat käsijarruvaijerit. Että tähänkin oli muistaakseni, olisiko 6 erilaista ollut tyrkyllä, niin kuin monessa peruskaupassa, mutta sitten kun sieltä katsoi ne tarkat osatiedot, mitkä oli niin kuin validit tälle valmistenumerolle, niin päädyin sitten tilaamaan siihen liittyvät osat. Tässä tosiaan näkyy ne räjäytyskuvat, mitä toi partslink24.com-palvelu tarjoaa, eli sä voit sieltä porautua siihen auton eri osiin ja yksittäisiin muttereihin ja saada sieltä ne osakoodit. Ja se osaa myös näyttää niin kuin ne kaikki mahdolliset, vaikka käsijarruvaijerit tässä tapauksessa, ja sitten se näyttää ne harmaana, mitkä ei sovi sun autoon, ja sitten mustana ne, mitä sä voit tilata
tai mitkä sopii sun autoon, kun olet antanut sen VIN-koodin. Suosittelen vahvasti, jos haluaa tilata ihan kaikki mahdolliset osat. Maksaa ehkä jonkun muutaman 10 kuukaudessa muistaakseni. Taisi olla 36 € kuukausi. Toinen, mitä kannattaa myös hommata, on näitä korjausmanuaaleja. Niitä löytyy yleensä netistä hakemalla ja niissä on se hyvä puoli, että niissä näkee myös nämä räjäytyskuvat ja sitten siinä näkee tavallaan ne ohjeet, että missä vaiheessa ja myös kaikki momentit, mihin ne pitää sitten lopuksi kiristää. Ja ainut mikä näissä pitää olla tarkkana, niin niissä on vähän eri variaatioita, että onko sulla vaikka sedani vai farmari ja mikä moottoriversio, niin ne on vähän erilaisia, mutta ei näistäkään sitten näe esimerkiksi sitä, että onko joku käsijarru vai jonkun pohjapanssari alla, mutta ehdottomasti suositeltavaa tutkittavaa. Mutta joo, tämmöinen mukava talvinen päivä. Eletään joulun ja uuden vuoden väliä, niin tässä tämä päivä menee, kun rupeaa nostaa autoa nosturille ja availee vähän jarruja ja sitä kautta eteenpäin. Ennen kuin me päästään aloittamaan, niin meidän pitää tuosta avata toi sen verran keskikyynärnoja, että päästään tuonne käsijarruvaijereiden toiseen päähän kiinni. Eli ne tulee tonne alle, niin mä koitan vähän purkaa sitä. Eli tää lähtee vetämällä. Ja täällä on 2-vitoset torksit. Ja tän sisällä on toiset 2-vitoset torksit. Tuohon tarvii vähän työkalua avuksi. Katsotaan, jos se vähän tuolla puukolla lähtisi. Se ei ollut vaikea. Ja tuolla on ne toiset, täällä on toiset. Ei nää kyllä 2-vitoset, olisikohan nää 20-set. Laitas pienempiä. Tässä näkyy tosiaan toi käsijarruvaijereiden kiinnityskohta tonne itse tuohon käsijarru kahvaan ja tää on nyt käsijarru vedettynä päälle, niin tuo on niin todella edessä toi. Mutta käytännössä siinä on tommonen mutteri, jota pyörittämällä se liikkuu tässä kierretankoa pitkin ees taas. Eli ensin pitää se käsijarru löysätä ja sen jälkeen sitten ruuvia tai mutteria kiertäen, niin se löystyy ja ne vaijerin päät, tai vaijerit löystyy sieltä myös ja ne vaijerin päät on irrotettavissa. Mutta tämä nyt oli turhaa sinänsä, koska tosiaan ne käsijarruvaijerit jäi tässä tilanteessa niin vaihtamatta. Todella pieni on tää liikerata tänne. Seuraavaksi nostetaan sitten auto ylös ja otetaan nuo renkaat pois ja siirrytään tonne takajarruihin ensiksi. Eli takapäästä aloitetaan, ne rakenne on takana vähän erilainen kuin tuossa edessä. Eli siellä on vähän erilainen jarrukilpi ja vähän erilainen kiinnitys sille jarrusatulan kannattimille tai eri ruuvit tai pultit. Ja tässä oli tosiaan vähän vaikeuksia löytää sopivia nostokohtia, kun tuo pohjamuovi on hyvin reunassa tuolla Octaviassa. Täältä me nyt nähdään, miltä se 11 vuotta vanhan auton pohja alkaa näyttää, että kaikissa näissä apurungon osissa tai tuolla akselissa alkaa näköjään ruostumista. Ja jos katsotaan vähän tarkemmin, niin
noista hitsisaumasta tai niistähän se alkaa pikkuhiljaa vuotaa. Mutta ihan ok näköinen. Ihan ekana me aloitetaan ruiskuttamalla tämmöstä rostflashia tai vastaavaa, mitä nyt onkin ruosteen poistajaa sekä CRC:tä tonne, niin saadaan noin edes jotenkin irti. Eli meidän täytyy saada sieltä tästä kannattimesta tää satula irti, eli onkohan nämä 13 milliset pultit. Ja sitten tää itse kannatin on semmosilla ZXN pulteilla tuolla kiinni tässä pyörän kannattimessa tai tossa. Ja tällä nähdään tää laahaa, tää jarru nimenomaan on laahannut kiinni, niin se ei enää liiku sieltä. Ja sitten tuolla on takana toi käsijarruvaijeri, joka meidän pitää vapauttaa sieltä. Ja voidaan vähän katsoa minkälainen se rakenne on siellä. Tässä on nämä niin sanottu liukutapit, joilla tämä itse satula liikkuu. Ja sitten tuolla takana, tuossa noita pultteja, niin on sitten niitä millä se kannatin on kiinni siellä. No, kuvataan käsipelillä. Eli tuolla on toi itse kannattimen ruuvi ja tuossa näkyy se sitten se niin tuossa näkyy se käsijarruvaijerin liitäntä. Tää on aika paskasta, niin pitää vähän putsatakin tuolla ilman paineella. Täällä toisella puolella tosiaan samanlaiset ja tuolta tulee tuo jarruletku ja se menee tonne kiinni sitten tommosella putkiloisilla. Mut putsataan vähän sitä ensin. Joo, eli nyt ekana otetaan tää käsijarruvaijeri, tähän liikkuu tällainen vaijeri. Saat painettua sen verran tästä. Hahlosta pois. Noin se on vapaana nyt sieltä. Tehdään toinen samalla toiselle puolelle. Täällä on tämmönen läpivienti, joka pitää vielä ottaa irti tuosta vaijerista. Näkyy ehkä tuolla jotenkin. Se on tämmösen läpivientirenkaan sisässä se vaijeri. Helpompi selittää tästä puhtaasta satulasta, eli jos nyt verrataan näitä, niin tonne tulee se käsijarruvaijeri ja se on kiinni tuolla tässä. Tulee täältä läpi ja sitten kiinnittyy tänne ja liikuttaa tätä näin. Ja taas se liikkuu tuolla. Ja sitten tuohon tulee päälle, eli toi on jarruputki. Siellä on jotain apsiantureita ja muita. Tuossa on ilmausruuvi. Ja sitten tässä näkyy nämä, miten se kiinnittyy tuohon kannattimeen. Ne tulee täältä läpi ne pultit ja täällä näkyy se mäntä, joka liikkuu sitten ees taas. Ja ainakin näissä takasatuloissa on tämmöiset lovet, eli se on kierrättävä tuo mäntä, eli sitä ei voi vaan työntää, vaan pitää olla semmoinen työkalu, joka menee noihin loveihin ja kiertää sitä. Mutta lähdetään koittamaan irrottaa noita. Joo, eli tää on 13 toi. Ja sitten toi väli. Muistais kummassa. Kun se 15. Kun ei näe edes kun. Tiedä se on tossa. Ei se on kattoo. Olisiko se peräti 19? Olisiko se olla niin iso? Katsotaan.
mahtuuko meidän konetta? No eihän se tietenkään liian iso. Ei se mahdu sinne. Ei se halua lähteä. Kyllä se sieltä lopulta löystyy, näkyy tuo pyörii tossa, se on 15 oikein koko. Joo, siellä on tämmöistä lukitetta myös siellä pultissa. Joo, eli nyt meillä on tuo jarruletku tuolta irti. Siihen voisi laittaa jonkun klampin, mutta tää on niin kova tää, että tätä ei kyllä pysty, ja toi on sitten jo metallia. Niin. Tiputtakaa te siellä, me sitten ilmataan se lopuksi kuitenkin. Toinen vielä irti noista. Se oli 11 toi jarruletkun pää. Tää olisi 13. Kysymys kuuluu, että kumpaan suuntaan. Tuo aukesi tonne päin. Voisitko nyt toinenkin aukea samaan suuntaan? No niin, se tippui sieltä heti. Se ei halua pysyä. Se on vähän niinku kitkan voimalla siellä. Pysypä nyt siellä. No niin, tämä aukesi. Tää jarrusatula ei taida olla kuin 35 newtonia tää kiristyslujuus, että toi itse kannake on täällä takana 90 newtonmetriä ja tuolla edessä sitten 200 muistaakseni. Aika kireitä. Eli nyt meidän pitäisi olla se satula irti. Ja onko se? Paitsi sitten käsijarruvajeri on vielä, mutta saadaanko me tää riikkoa? Oho. Nyt meillä on ongelma. Tuo murtuu tuolta. Me ei voida sitä rikkoa, että se menee katsomaan. Sekin meni rikki. Voi paska. Sitten meillä pitää irrottaa nämä kaikki vielä uudestaan kaikki. Joo, aika moista. Ja meidän pitäisi saada toi pois tuolta toi. Aika semmonen hyvä hitsaantunut haju täällä on kyllä. Teinkö toi käsijarruvajeri on meillä? Tää katsoo tosta vanhaa uudesta jarru tai vajerista, miltä se näyttää.
Ne on vaan tämmöset sisäänpäin taitettavat. Tässä vaan menee sieltä just. Se on siellä jossain. Voi perse. Noin, sehän tuli vauhdilla. Noin, nyt on käsijärväiri irti. Vanha satulakin irti. Nyt on tässä ottaa kannatin vielä irti. No palata, nehän on vitsaantunut varmaan kiinni. Lähteekö ne? Vähän liikkuu, mutta ei kuitenkaan. Sitten tarvitsisi vähän meisseliä tai puukkua. Noin. Paloissa on kyllä pinta ihan vähän murtunutkin ajan varsin. Levy rahisee vaan edelleen. Kesuna missä kiinni. Noniin. Toinenkin pala pois. Paskasia ne on kaikki. Pum, pum, pum. Joo. Nythän tää levy periaatteessa lähtee jo täältä irti. Niinpä mä rupean tuohon ruiskuttaa CRC:tä ja saadaan toi levykin sieltä irti jossain vaiheessa. Tuohan nyt ei pitäisi olla tossa tiukassa. Oi voi. Näitä mä en ruvennut vaihtaa näitä jarrukilpiä, kun on niin työllä, että ne pitää tuon napa irrottaa. Tää on nekin aika ruostaiset kyllä. Juu. Kyllä ne liukutamit tietenkin liikkuu vielä, mutta satula oli kyllä niin jumissa, että se ei olisi liikkunut joka tapauksessa. Näistä on toiselle puolelle välistä. Joo, tässä jäi nyt vähän vaiheita pois, kun eihän nämä jarrusatolan kannattimet täältä millään halunnut lähteä liikkeelle, niin nyt me joudun käytännössä tekemään niin, että putsasin vaan nämä liukupinnat täältä. Levyt vaihdoin, laitoin tänne keraamista rasvaa väliin, putsasin ensin tietenkin ja sitten keraamista rasvaa. Ja näissäkin oli vielä sillä lailla, että noiden takajarrulevyjen nämä ruuvit oli liian pitkät tai mallilta jotenkin huonot, ne ei mennyt pohjaan asti, niin mä otin noista etulevyistä nämä ruuvit. Näähän pitää johonkin 4 vai 5 newtonin
kireyteen laittaa, niin se nyt on semmonen käsikireys. Saadaan nyt edes jotain tehtyä tänään, niin saadaan nuo jarrusatulat, levyt ja palat vaihdettua. Ei tosiaan millään, vaikka paineilmatyökoneella ja käsin ja kaikilla mahdollisilla yritin noita, niin ei noi kannattimen ruuvit vaan irronnut tuolta millään. Että täytyy toivoa. Käsijarrun vairinkaan vaihto ei onnistu, koska se on kiinni tuolla syvemmällä, eli se pitää pohjapanssaria purkaa. Ja pitää olla semmoinen toisenlainen nosturi, eli semmoinen, joka ei nosta täältä koko matkalta, vaan nostaa vain noista nostopisteistä. Vähän vastustaa nyt, mutta laitetaan nyt siihen jarru satulaa seuraavaksi paikalleen. Ja nyt tää on itse asiassa vähän korkealla, niin me käy jopa laskeen tätä vähän alemmas. Siinä voisi olla semmoinen sopiva työskentelykorkeus meille. Eli tässä mulla on nyt se uusi satula, eli nyt mun täytyy pujottaa se käsijarruvaijeri tuolta paikoilleen tänne, eli tuolta läpi ja sitten tohon kiinni. Ja ennen kuin me tehdään sitä, me laitetaan ne jarrupalat kuitenkin. Nämä näyttäisi kaikki olevan identtisiä nämä jarrupalat, eli näillä ei oikeastaan merkitystä. Täällä on jostain syystä joku tämmönen 3M tarrakin. Eiköhän se tarraa tonne jarrusatulaan kyllä ihan muutenkin kiinni. Ja vähän laitetaan tämmöistä keraamista rasvaa tonne liukupinnoille. Tästähän on 2 koulukuntaa. Osa on sitä mieltä, että ei pitäisi laittaa. Osa on sitä mieltä, että voi ihan hyvin laittaa. Tähän tietysti omalla tavallaan kerää tänne kyllä sitä paskaa myös tää rasvakin. Ja lopuksi me putsataan noin jarrulevyt, että toistaiseksi saa olla noin. Tää on aika tämmöstä jäyhää tää keraaminen rasva. Joku saattaa käyttää kuparitahnaa, sekin on kai ihan ok. Vähän eri lämpötila vissiin kestää tää keraaminen rasva. Eli palahan tulee sitten roikkumaan tähän yläpuolelle. Noikkäästi. Jeps. Ja uusi satula on tietenkin pohjassaan, eli siinä ei sinänsä mitään ihmeellistä ole. Ja joo. Otas nyt ensin se käsijarruvaijeri siltä ujottaa. Eli noin. Se ei oo kun napsauttaa sieltä, se tulee aika helposti. Tuo palakin menee, tuo mötikkä tonne menee aika itsestään paikalle. Sitten me vaan haetaan näille oikea paikka ja painetaan se paikoilleen. Noin. Ja näähän on tosiaan vain 35 newtonia nämä ruuvit. Ja nää ei tosiaan tuu kireille. Ja näissä on itsessään lukite näytti olevan näissä ruuveissa. Joo, ne alkaa pyöriä siellä. Voitais niitä ruveta kiristää, eli 15 avaa ja 13.
35. 9. Eihän tämä mene kuin 30. No, nyt se menee sitten 30 maksimi. Tämmönenkin tämmönen hienomman pää. Vehje. Muistinkaan me kiristää tuon. No kyllä niin tiukassa. Liukuuko tämä? Liukuu. No niin, nyt se on siellä. Sitten. Olisiko viimeisenä tuoli 11 sillä kiinni tuo jarru. 11 hylsy. 10. 13. 11. Tällä nyt ei tainnut mitään kireyttä olla tätä. Se voi ottaa vähän pre-cleaneriä. Eli lopuksihan me sitten testataan sekä käsijarrun toiminta että ilmataan tuo jarru tuolta ja vähän ne hinkkaa siinä. En kyllä ymmärrä mitä tommosella virkaa tommosella liimoilla tuolla. Nyt kauan siellä pysyy. Juu, mutta olkoon siinä. Tehdään toinen puoli sitten. Yes. Nyt ollaan täällä Kangasalan kolmoshallilla ja tämähän on vaan metrin korkeuteen nostava nosturi. Eli tämmönen matalempi malli, ihan ok sinänsä tämmöiseen hommaan. Eli nyt tehdään näitä etujarruja, toisen puolen mä oon jo tehnyt. Tavoite on saada tää toinenkin puoli auki, eli täältä vaihdetaan levy, jarrusatula, jarrupalat ja tuon jarrusatulan kannat ja sitten tää pelti täältä, koska toiselta puolella se oli jo puhki ja se on vaihdettu, niin vaihdetaan tämäkin nyt samalla kun tää aukastaan ja sitten lopuksi koitetaan ilmata jarrut, jotka viime kerralla jäi sitten kesken, niin ne on vähän pehmeät nyt. Mutta lähdetään katsomaan mitä täällä on. Ja tää rakennehan on niin, että tossa on toi jarrulevy on kiinni tämmöisellä Torx 30 ruuvilla. Se on muistaakseni joku 5 Nm kireys. Sitten meillä on tässä jarrusatula, joka on kiinni täällä 13 millin pulteilla. Ja tässä on vastakappale 17 milliä. Ja sitten tää itse kannake on täällä, näkyy ehkä vähän huonosti, niin olisikohan 19 vai 21 pulteilla kiinni. Ja jarruletku on sitten tuolla päässä kiinni. 11 millisellä pultilla tietenkin kaikki vähän eri kokoisia. Tämmönen on tää Octaven etujarru rakenne. Tavoite on nyt tosiaan ensiksi avata noin 13 millin jarrusatulan pultit tuolta ja se ei sinänsä haittaa, vaikka ne pyörii tuolla tyhjää vähän sen. Mä oon ruiskuttanut niihin Rostoffia ja CRCtä, niin katsotaan miten ne lähtee.
vähän täällä ahdasta. No niin, se lähti saman tien. Joo. Lähtikin aika helposti. Sama ongelma. Ja näähän ei pitäisi olla kuin 35 newtonmetrissä, että ei pitäiskään olla kauhean tiukassa. Niissä on semmoinen lukite, kun tulee uusi uudet jarrupalat tai toi kannake, niin siinä on mukana semmoiset lukitteelliset pultit. Jeps, molemmat lähti nätisti. Tämmösiä pikkuruuveja nää on. Näissä on itse asiassa vielä joku torksipääkin vissiin tuolla sisällä. Mutta 13 milliä. Ja pieni lukite on tuossa oletuksena tuossa pultissa itsessään. Mutta otetaan tuohon se 17 vastakappale. Voidaan ottaa itse asiassa näillä. Tonne menisi vähän ilmaa, niin se onkin tiukassa tuo jarrussa. Vähän joku työkalu siihen. Jotta toi jarrusatulan saa niin nätisti, niin se on helpointa laittaa tonne esimerkiksi jouseen roikkumaan tonne ylös. No, tämä ei elettäkään liikkuaksi. No, ehkä vähän. Tuolta se lähtee. Todella tiukassa kyllä. Tai nyt todella tiukassa, mutta aika tiukassa. No, joko se lähtisi sieltä. Ja syy miksi tätä ei kannata vielä tietenkään irrottaa on se, että jarrun esteet pysyy paljon paremmin tuolla. Ei pääse ilmaan niin paljon tänne. Tästä ihan lopuksi pois, kun uusi saa tulla tuossa. Ups. Perhana. No. Perkele! Saatana, se oli pelkän letkun varassa. Kohta. No. Sen on liuka. Ja kuorittu sähköjohto on muuten ja vähän liukas. Noin. Sitten meillä on täällä palat tietenkin. Palat tietenkin jumissa. No ei, ne lähti aika helposti. Jeps. Siinä oli palat. Se levy. Nyt kannattaa mekin ottaa tää levyn ruuvi irti, koska se on viimeinen, joka pitää tätä levyä paikalla. No okei, se onkin hinkkaa tuolla, mutta se seuraavaksi. Ja se on kyllä hyvä olla joku isku. Jotkut käyttää sitä lyötävää iskua tai vastaavaa. Joku kuitenkin. Ja taas koittaa sitä vähän tonne jumittaa sitä levyä vielä.
Tämmöisellä iskulla se lähtee helposti. Ja tän kireys on joku pelkästään 5 Nm muistaakseni. Pistään sen nyt kuitenkin takas, ettei se levy tipu siitä suoraan. Vaan irti. Noin. Sitten on ehkä se hankali osuus, eli kannattimien irrotus. Ja oliko ne nyt niitä 21 vai mitä? Ja miten tänne mahtuu? Ei mene paikalle. Tahnassa. Tuonne kyllä mahtuu tonne alas. Tässä kädet. Sitten kun vielä perse. Kumpaa se on täältä pyörii tää kone. On se auki suunta. Ei sano vielä mitään tuo ainakaan. Tuo ei enää tykkää. Onko täällä just tää edessä toi tuki varsi tai sen. Otetaan tämmösellä pikku palalla siihen menemään. Mutkapätkällä. Eipä meinaa tulla pois. Joo, ei lähde sekään vielä. Sitten me koitetaan vähän rostoffia ja muuta sinne lisää. Katsotaan. Tommoset pultit on tuolla. Nuo pultit pitäisi saada pois. Näitä on hauskaa kokeilla, miten mennään liikkuu. Aika heikosti ainakin tuo alempi. Ylempi liikkuu paremmin. Alempi tosi liikeesti. Tiukassa on. Niin. Aikaisemmin kun näitä memmejä tonne laittelin, niin päästiin irrottaa pulttia. Ja sehän on vähän matkaa jo irti. Ja taas veivasin sitä ja ylempi on vielä kiinni. Joo, eli nyt kun meillä on se kannatin pois, eli se on tulee tänne kiinni se kannati. Jarrusatulan kannati. Sitten meillä on täällä tää jarrukilpi, joka on 3 ruuvilla 30 torksi täällä ympäriinsä. Ja sitten meillä on tässä tää keski. Tänne on laitettukin jotain rasvaa aikanaan, kun on vaihdettu edellisen kerran. Niin otetaan tuo jarrukilpi irti ja sitten mä putsailen nää vielä, mihin tulee kiinnitykset, ja sitten ruvetaan laittaa uusia osia. Tarvitaan se jatko. Tai no. Joo. Varovainen saa olla näitten kanssa, ettei nää pyöristy. Pyöristy aika
Tämäkin nyt ei ihan niin pahasti ruostuneelta näyttänyt kuin tuo vanha, jossa meidän ruuvi meni. Tommoselta näyttää. Toisella puolella oli tosi pahasti ruostunut. En tiedä mikä siihen oli iskenyt. Tää ei näytä niinkään pahalta. Oho, vetarin kumi tuolta kohta paskaksi. No, saatana. Ihan riittävän pois. Jes. Ja nekkeulaankin tulee tosiaan tätä Max Gear. Ei nyt mitään huippukamaa, mutta näillä pärjätään. Tässä on uusi tää. Nää nyt tietenkin pitää vähän testata, että liukutapit liukuu hyvin. Ja. Mä laitan tänne liukupinnoille keraamista. Jotkut on sitä mieltä, että ei pitäisi laittaa, koska se kerää vaan itsessään lisää roskaa ja rasvaa, mutta mä nyt laitan vähän sillä lailla, että se ainakin nyt vähän auttaisi niitä jarrupaloja liukumaan siellä. Ei mitenkään överisti tätä ainetta tarvitse laittaa. Noin. Ja mä laitan tänne kiinnityspinnoille, tai tähän tulee tuohon noin. Eli ainoastaan tänne sisäpinnalle. Eli tää puoli, mikä tulee kiinni tuohon vastakappaleeseen, siihen vähän. Sitten me laitetaan tänne vähän. Täällä olikin ennestään. Samaten täällä. Sitten mä laitan tänne ja pultin puolelle myös. Se on hyvä huomioida, että näissä kannakkeissahan ei tule mitään pultteja, eli jos haluaa vaihtaa, niin ne pitää tilata erikseen. Ja mulla on nämä osat olemassa. Mutta ennen kuin mä voidaan tässä, niin täytyy tää jarrulevy laittaa, koska ainakaan tässä edessä ei tunnu tuo jarrulevy lähtevän enää sitten. Tai menevän tuo
jarrusetulon kannake enää paikalle sitten kun jarrulevy on. Tai jos jarrulevy ei mene enää paikalle siinä vaiheessa kun se kannatin on tuolla paikoilla. Takana kyllä meni, mutta tässä edessä ei. Mä pistän tännekin samaa keraamista rasvaa mitä täällä nyt olikin. Nyt testaa näitä tarttumasta ja ruosteeseen. Tarkoitus ei uittaa sitä siinä, mutta sillä riittävästi. Noin. Mä vien kulmat tuolta erikseen. Ja tietenkin ennen kuin me laitetaan edes jarrulevy, niin me laitetaan se kilpi sinne. Sekin vielä. Sinnekin sama käsittely, eli vähän jos se estää sitä vähän ruostumasta. Noin. Sitten se meidän kilpi on jossain tuolla. Näissäkäänhän ei tule mitään mukana, mutta tilaamalla niitä uusia pultteja tänne saa. Jopas sen tiukka. Ja näihin mä nyt pistän vähän kuparitahan kärkeä dippaa. Ja tehdään vielä yksi juttu. Vielä yksi juttu kun muistaa. Niin, pistetään tänne itse kilpeenkin vielä sitä tahnaa, koska ainakin tuo toisella. Tänne eteen toiselle puolelle, minkä oli jo vaihtanut, niin sieltä on lähtenyt jo maali siltä kohtaa. Nämä ei ole siis alkuperäiset, mutta hainko Motonetista. Motonettilaatua niin sanotusti. Niin sieltä oli lähtenyt jo maali irti siitä. Näistä en kyllä edes muista mihin kireyteen enää pitäisi laittaa. Eiköhän ne pysy siinä. Ja tuolla kattoon. Ei sitä tarvitse. Aika paljon kiristi. Noin. Nyt se saa tulla. Takas saa tulla laittaa. Eli tämmöisiä pultteja saa ihan tilattua pussissa. Siinä tulee muistaakseni 4 kappaletta näitä pultteja. Ja sinne mä nyt laitan kans kuparitahnaa ihan vaan estääkseen sitä ruostumasta mihinkään kiinni. Sinne.
Sehän tulee tohon satulaan kiinni siis, että toi runko, mikä tuossa autossa nyt on, niin se on vaan niinku läpivientikappale niin sanotusti. On ainakin pyöränpulteista todennut, että kuparitaan monesti auttaa sitten sitä poisottamista myöhemmin. Sitten vielä oikeinpäin, noinpäin. Pulttipyssyjä menoksi. Ja näissä oli 200 newtonia se kireys. Mikä tällä mun systeemillä on about maksimi. Siinä olisi 200 ja tonne ylös. Siinä olisi toinen 200. Tommoselta se näyttää nyt takana. Auton sisäpuolella katsottuna. Ja tässä nämä liukuu. Jeps. Nopeimmat tajusin, että se levy jäi laittamatta. Joku noissa uusissa ruuveissa on tosi paljon pidempiä tai eri mallisia kuin vanhat. Tämä on johonkin 5 minuuttia pistääkseni. Ja sitten nyt voidaan laittaa se jarrusat kannatin sinne paikoille uudestaan. Sitten me laitetaan vaan nämä jarrupalat paikoille, eli täytyy lähinnä katsoa, että se menee oikein.
Missä olemme? Ei, tää on väärinpäin. Tietenkin. Ihmekkää, kun se pistää vastaan. Niin. No, jos. Kyllä oikeampaa. Ja kattoo, niin varmaan helpointa laittaa samoin päin kuin tuo toinenkin roikkuu tossa. Jarrulle kun siirtoisi mahdollisimman helppoa. Otetaan tuolta tuo jarruletkun suoja irti. Siihen tarvii 11 sen. Ja mitäs meidän pulttipyssy on tuolla? Käytän pulttipyssyä vaan sen takia, että se on nopea. Tähän homma. Yes. Tehdääs niin. Sitten katsotaan lähteekö. Mitä ihmettä, vieläkö se tyhjä? Se on 10 sittenkin. Eikö mä muista, että se oli 11? Eikö se oli 10? Joo, eli jarrujen ilmaaminen tapahtuu tällaisella Piltemän systeemillä, eli tuonne jarrusäiliöön laitetaan tommonen oikein normikorkin tilalle tommonen toisenlainen korkki. Tänne tungetaan tavaraa, tähän meni 1,5 muistaakseni. Täällä on nyt vähän vajaa litra tällä hetkellä ja 2 litraa tähän menee. Ja sitten tähän säiliöön pumpataan paine. Muistaakseni, olisiko 0,7 baaria tai jotain semmoista. Sitten se alkaa liiruttaa tuolta
oikeasta takakulmasta aloitetaan, eli siellä on kauimmainen jarru, niin siellä on eniten sitä matkaa kuljettavana sillä nesteellä, niin se on nyt auki sieltä se ruuvi ja siellä on se säiliö, joka kerää sen nesteen, niin ruvetaan vaan pumppaan tänne. Tää Pilteman setti on tosi hyvä tuohon paineen tekemisen tonne järjestelmään ja sen nesteen valottamisen tonne, mutta tosi tiukkaa saa olla kaikki noin kierrättynä noin korkit, että sieltä ei niin kuin mistään pääse sitten ilman vuotamaan ulos, että se paine pysyy siellä säiliössä ja sitä tässä nyt pumppasin alkuun ihan tarmolla. Koska noi jarruletkut oli irti tosiaan niistä satulasta, niin se pääsi tyhjentyyn se jarrunesteen ja sitä kautta sinne sitä ilmaa myös. Ja se tarkoittaa myös, että siellä ABS-yksikössä on ilmaa. Ja jotta sen saa ilmattua, eli ilmat pois sieltä, niin käytin tämmöistä ODP-11. ODP-softaa, joka tulee siis tuolla semmoisella mokkulalla kiinnittyneen ODP-porttiin. Ja siinä on tämmöinen valmis break bleeding ohjelma, joka maksaa 60 pistettä ja se käyttää sitä ABS-yksikköä semmoisen puoli minuuttia ja availee jokaista niitä 4 sylinteriä siellä erikseen. Et sitä joutuu useamman kerran käyttämään sitä ohjelmaa, että saa varmasti jokaisen jarrun sitten ilmattua. Eli ohjelma käyntiin ja samalla huolehtii siitä, että on auki se jarrusatulan päästä se ilmausnippa ja se sitten aktivoi sitä ABS-yksikköä, että sieltä tulee sitten ilmat pihalle. Tämän jälkeen sain kyllä tosi hyväksi ilmattua ne jarrut, että ilman tätä ohjelmaa niin ei olisi tullut mitään. Ja toi pelkkä paine siellä säiliössä ja tavallaan ilmausnippojen avaaminen, niin varmaan jotain ilmas, mutta ei täydellisesti ilman tätä ODP-11-ohjelmaa. Tässä oli tällä kertaa tämmönen Octavia 3 noin 10 vuotta, 11 vuotta vanhan auton jarruremontti ja kaikki osat saatiin lopulta onnistuneesti vaihdettua, eli ammattilainen vaihtoi sitten ne käsijarruvaijerit ja taakse jarrukilvet ja jarrusatulan kannattimet. Ja tosiaan sinne taakse se jarrukilven vaihto vaatii sen navan irrotuksen ja muuta. Se on vähän työlämpi kuin edessä. Edessä se on vaan niillä 3 torx-ruuvilla, mutta takana vaatii enemmän purkamista. Samaten ne käsijarruvaijerit niin ei mene niin helposti siellä putkessa niin sanotusti kuin voisi luulla tai joissain ohjeissa annetaan ymmärtää, vaan se pitää saada se pohjamovi pois tai nostettua sillä, että pääsee kunnolla sinne työskentelemään ja ottaa ne irti ne kaapelin kiinnitykset sieltä pohjasta, jotta ne saa sitten vapautua ne kaapelit niin sanotusti. Mutta 2 päivää omaa työtä ja sitten ammattilaisella reilu puoli päivää, vajaa päivä niihin muihin hommiin, niin saatiin kaikki tehtyä ja sitten vaihdettiin vähän samalla muuta lambda-anturia yömmäs. Niin nyt kelpaa taas ajalla. Jos tämmöiseen remonttiin ryhtyy, niin kannattaa tosiaan tosi tarkkaan ne osanumerot selvittää, että ne sopii just omaan autoon sillä VIN-numerolla, eikä vaan niinku ottaa jostain varsinkin ne käsijarruvaijerit tuntuu, että niitä on tosi eri mittaisia ja erilaisilla kiinnityksillä sinne runkoon. Ja sitten niitä huoltomanuaaleja kannattaa ladata, niitä löytyy netistä aika monesta paikkaa. Ja työkaluja tietysti tarvii monenlaista momenttiavainta ja pulttipyssyä ehdottomasti, että pääsee niitä kiinni jääneitä tai ruostuneita ruuveja, muttereita sitten ilmoittelee tai irrottelee ja valoja ja muuta tuommoista jarrujen ilmauksia, sitten ihan omat työkalunsa tietenkin ja sitten vielä se joku softa ja palikka, jolla saa sen ABS-yksikön siellä ilmattua kunnolla, että se käskyttää sitä tietokonemaisesti sitten sitä ABS-yksikköä tyhjäämään tai pumppaamaan sitä jarrunestettä. Mutta ei sinänsä vaadi mitään muuta kuin pitkää pinnaa ja sinniä ja sopivasti vaan aikaa, niin kyllä se sitä valmiiksi tulee.